todella kolmen kärkiä nämä kolme kuljettajia hetken kuluttua myöskin tuolla lehdistötilaisuudessa. Felipe Massa tänään kolmas ja vähän vaisuutavat Massankin tuuletukset. Jännä on sitten nähdä, onko eroja näiden tallien taktiikoilla huomenna, kun kilpailuun lähdetään. Vähän jos aikavertailua tehdään, niin kovin suurta eroa sieltä ei mielestäni löydy, mutta saa nähdä. Huomennahan se sitten nähdään, millaisilla strategioilla herrat ovat liikenteessä. Toivottavasti ainakin Heikki Kovalaisella on tuolla polttoainetta tankissa sen verran, että hän pystyy jälleen haastamaan sitten BMW:t huomenna, kun kilpailuun lähdetään. Eli Turkissa Heikki ajoi hienon kisan, pystyy lyömään siellä nappiin osuneella taktiikalla toisen BMW:n. Se oli ihan maksimisuoritus kyllä, mihin Renaultilla normaalioloissa pystyy tällä hetkellä. Eli toivomme Heikille, niin kuin luonnollisesti Nikolle ja Kimillekin, mahdollisimman hyvää kilpailua huomenna, mutta eiväthän nuo tietysti Kimin kannalta asetelmat ihan parhaat mahdolliset ole, olettaen, että taktiikka on suurin piirtein sama kuin McLarenella. Jos siinä on eroa Kimin eduksi, niin sittenhän tilanne on tietysti täysin toisenlainen. Lewis Hamilton tänään kakkonen. Ja MM-taistelu menee kyllä mielenkiintoiseksi. Alonso ja Hamilton lähtevät sieltä rinta rinnan ja Massa todella sitten kolmannesta ruudusta, joten hyvin kiinnostava tuo tilanne on, kun huomenna kisaan startataan. Kyllä menee McLaren hienosti, katsoo noita kanttikiviä ylityksiä, niin McLaren menee hienosti. Ja esimerkiksi Ferrari-kuski käyttää paljon vähemmän kanttikiviä kuin McLaren. Esimerkiksi Alonso veti ihan suoraan yli jokaisesta, niin että jopa ulkopuolella pyörät oli se kanttikiven päällä. Ja kumpikin Ferrari-kuskista joutuu kiertämään ne aika paljon enemmän. Että kyllä McLaren toimii hienosti ja se helpottaa kisaa paljon, kun auto käyttäytyy noin hyvin, niin se helpottaa kisaa, ei tarvitse puristaa kuin hullu koko ajan ja voi luottaa siihen, että on vähän enemmän rataa käytössä kuin muilla. Lewis Hamilton naama pokeri lukemilla, samoin huppupäisellä Heikki Kovalaisella. Sinne menevät pojat punnitukseen ja katse on kyllä tiiviisti siellä tulosmonitorissa. Siellä prosessorit raksuttavat korvien välissä. Siellä lasketaan jo varmasti vähän asetelmia huomiseen kilpailuun. Lewis Hamilton ainakin tutkii tulosmonitoria kyllä silmä erittäin kovana. Eli läheltä meni kyllä Hamiltonillakin, että ei muutama sadasosa jäi vaan 37,000 erottaa McLaren kuljettajat tänään toisistaan, ja se on pieni, todella pieni marginaali. Ja äärimmäisen hitaasti varikolle palaa Fernando Alonso, eli bensaa säästetään niin paljon kuin mahdollista. Siinä tuuletukset tämän päivän paalupaikka mieheltä. Uran 17. paalupaikka Fernando Alonsolle. Ja tähtäimessä huomenna on luonnollisesti voitto. Tähtäimessä on kaventaa tallitoverin 5 pisteen etumatkaa MM-sarjassa. Tähtäimessä uran 19. voitto. Ja Fernando Alonso tekee nyt sitten vihdoinkin sen, mitä tässä on pitkään odoteltu. Hänellähän on ollut peräti 6 kertaa ennen tätä päivää aikaa jo nopein kierros, mutta ainoastaan kerran aiemmin tällä kaudella Fernando Alonso on ollut paalupaikalla. Se tapahtui Monakossa. Nyt sitten 7. kerran. Tällä kaudella hän on aikaa jo nopein mies ja 2. kerran vasta tällä kaudella paalulta. Ja siinä viralliset onnittelut myöskin tallitoveri Lewis Hamilton. Felipe Massa ja Lewis Hamilton, ja mikä kieltämättä vaikuttaa, kun tällä kaudella näitä kuvia katsellut, että Lewis Hamiltonin ja Felipe Massan välille on syntynyt sellainen tietyn tyyppinen side, tavallaan tietyn tyyppinen yhteys, koska molemmat lähtivät tähän kauteen niin sanotusti kakkoskuskeina, mutta totuus on osoittanut sitten vähän toisin. Joo, niin on jo. Enemmän toi Hamilton Massan kanssa kaveraa kuin Alonson kanssa huomattavasti. Kyllä. Ja tuntuvat todella hyvin tulevan toimeen keskenään, ja samaa välttämättä ei voi sanoa McLaren kuljettajista. Mulla on Heikki tässä. Niin Heikki, vähän se näyttäisi, että se on niinku taistelisi tuulimyllyjä vastaan. No on se joo kyllä, se tuo 7. paikka on nyt, missä me ollaan junissa, ja Ferrarit ja McLarenit ja Pemarit menee vaan kovempaa. Että ihan pikku virhe tuli tuossa viimeisellä kierroksella tuolla 7. mutkassa toisessa Lesmossa, mutta ei siihen 1.5 sekuntia palannut, että siihen meni 10.2 korkeintaan, ja muuten se oli hyvä kierros. Ei vaan riitä kyytiä, tietysti vähän harmittaa, kun ollaan nyt näillä sijoilla, mutta eihän siinä auta niinku murinat, että täytyy vaan
Täytyy vaan huomenna koittaa.